No niin, tervetuloa uudelle Tomina Far-videolle. Tällainen pikkuinen juhannuspäivä spesiaali tähän täältä Aasian Meksikosta eli Filippiineltä. Se on vähän muistinpanoita, mistä voisi kertoa, niin ensimmäinen homma ensiksi, eli juomalasin kalibrointitesti. Joo, kyllä tuo Jose ja Roostakin ihan hyvää hommaa, että on kalibroitu oikein juhannusjuomat on kohdalla, eli tuplasotti rommia ja kolaa. Joo, nyt on energiaa tähän höpötellä teille hetki tässä, niin joo, mitä tässä on niin ollut, ei täällä Filippiinillä sille juhannusta vietetä mitenkään, että ei ole mitenkään erikoinen juhla, että lähinnä meille pohjoiselta pallonpuoliskolta oleville, itse asiassa mä uskon, että kanadalaisetkaan välittää sitä. Ruottalaiset jonkun verran ja suomalaiset se on iso juhla mun mielestä. En tiedä sitten venäläisistä, että mitä ne ajattelee. Mutta en ole nähnyt mitään juhannus, kukaan ei puhunut mulle siitä, että mä oon vaan kysellyt tyypille, että onko mitään juhannussuunnitelmia. Ja suomalais-Filippiinillä kanavalla ollut jotakin bilesuunnitelmia. Fun Team Philippines on suunnitellut Manilan juhannussa. En tiedä, onko niillä onnistunut se, onko se tullut ketään. Toivotaan, on tullut jo hyvät bileet ollut. Ja täällä provinsseissa, niin ei täällä ole muuta suomalaista tällä hetkellä. En ainakaan tiedä, saattaa olla. Niin, tälleen vaan yksin täällä suomalaisena, mutta no EM-kisät menossa, niin tuolta, saattaa kuulua tuo älämölö tuolta taustalta. Vaikkakin tuolla on vain kaksi katsojaa, että se on parissa, että mutta meidän katsoa tuon loppupeli ainakin tuonne Palmsiin. Itävaltaisen kaveri kuppila tuonne Palmsiin, että siellä jätkät sitten. Enemmänkin jätkiä siellä katsomassa ja naisia. Että joo, mitäs mä oon tämän kirjoitellut? Niin. Seuraavalla videolla näette tää, että minkä mä oon vuokran tämmösen uuden ajoneuvon täällä. Eli tämmösen pakettiauto. Siihen mahtuu skidit ja laajemmoke siihen ja vielä ostokset ja kaikki, että kuukausi kerrallaan. Mä nyt kuukauksen ottiin sen, kun meillä suunnitelma kuitenkin lähtee täältä saarelta jonnekin ensi kuussa tuonne Palavanille. Luultavimmin. Tai ainakin käydä tsekkaa prätkää välissä, että se ei ole sinne homehtunut ja ruostunut. Tuskin paha se on, se on Honda, kestää ikuisesti. Mutta joo, se väni on kiva, semmoinen japanilainen pikku väni, että mä haluan sen just sille ajamaan, että olin yllättynyt, että mahu siihen, mutta automaattivaihteita, ilmastointi ja radio ja tälle, että ei itse asiassa semmoisen väni ostaa täällä, se on niin kuin puolet halvempi, mitä mä oon maksanut tässä mun prätkässä. Eli jollain ilmastoinnilla saa niin kuin 100 000 pesolla, eli jollain alle 2 000 saa semmoisen pakettiautoja, jolla voi täällä ajella niin kaupunkin ajoa ihan hyvin. Joo. Mutta vähän kontenttia tähän videoon, niin mitä olet sä mielestä, mistä voisi puhua, niin mä nyt ajattelin puhua vaikka semmoisesta, että Filippiinien kateudesta, Filippiinien, miten sanotaan, Filippiina taivutettuna genetiivi, Filippiinan kateudesta, niin mun aina vaimoke tietenkin luulee, että hän niin rakastaa mua ja mä rakastan häntä, niin hän luulee, että mulla on tyttö tai useampi joka saarella tällä Filippiinillä. Varsinkin kun mun matkat on kestänyt joskus niin monta kuukautta, niin hänen mielikuvissaan mulla on niin 5 tyttöystävää Iloilossa ja 3 Pakolodissa ja 52 ehkä siellä Palavanilla. Niin sehän ei pidä paikkaansa, mutta tämmöistä se on tuo Filippiinan ajattelu, että jos ei ole draamaa, niin sitä luodaan jostakin. Ja mun tapauksessa se draama ei hirveästi ole sille, että en mä ole mikään semmoinen hirveän räiskyvä tämmöinen, että me ja naissuhteita ja kaikkia tämmöistä, niin en mä semmoinen. Niin sitten Aista tietenkin mielessään niin kuin kuvittelee näitä asioita. Ymmärrän kyllä häntä, mutta
Mutta se limiitti siis on, että yksi tyttö per saari, niin se on ihan ok, että 7000 saarta täällä kuitenkin laskuveden aikaa. Eikö nousuveden laskuveden, joo. Vähemmän nousuveden aikaa sitten. Niin jos pysyy siinä, niin ei pitäisi olla ongelmia varmaankaan. Joo. Niin, että mähän on kiva tulla Aasiaan tämmöisen valkoisena Oulun miehenä, kun naistyyppi ovista ja ikkunasta kimppuu. Niin, ja päälle. Ja vie ympäri. Ja tämmöistä komeata miestä niin käyttää hyväksi joskus, niin se on tällaista täällä Aasiassa ja siihen täytyy sopeutua. Mutta ainakin Aisan mielikuvissa näin on asiat. Todellisuus on ehkä vähän erilainen. Joo. Mutta miten mä siellä oon siellä muilla saarilla, niin lähinnä vaan pyöräilen moottoripyörällä ja käyn syömässä ravintoloissa ja nukun aika paljon. Mä oon ehkä ainakin tämä saaren lahjakkaan nukkuja, että helposti 12 tuntia menee yössä. Niin kuin unten mailla ja toisessa 12 tuntia sitten siellä kaupungilla ja aktiviteeteissa ja mitä milloinkin. Joo. Ja se, jos nainen ei pääse samalle saarelle sua niin kuin vahtimaan ja vakoilemaan, niin se tapahtuu sitten näissä sosiaalisen median palveluissa ja sitten kontaktien kautta. Mä tiedän, että esimerkiksi siellä kun olin palaverina muutama kuukauden yksin, niin Aisella oli näitä tuttavia siellä jonkun verran, kun hän oli käynyt siellä kaksi kertaa mun kanssa, niin sitten heiltä kyseli aina, että miten on Tommi, onko Tommilla ollut tyttöjä ja että montako naista ja niin edespäin ja minkä näköisiä. Ota kuvia, jos saat. Mutta eipä niistä ole mitään ollut kuvia, kun ei ole semmoista ollut tietenkään. Että. Joo. Ja toinen aihe, että tuo on normaali ihmiselämää, tuommoinen niin kuin kateellisuus tietenkin, että sehän tarkoittaa, että hän rakastaa mua ja välittää tämmöistä. Ja kyllä mäkin olen kateellinen Aisasta, silleen, jos mä luen vaikka hänen viestit sille vai vihkaa hänen messengeristä sille. Mä oon oppinut Filippiiniin tavoille täällä, että osaan avata hänenkin puhelimen, niin saattaa olla siellä joskus juttelua jonkun kanssa, mutta ei sitä sen enempää sitä kannata mitään kateelliseksi alkaa, että me ollaan kaikki ihmisiä. Joo. Mutta toinen aihe, niin ehkä suomalaiset ei ikinä tajua sille, että jos ei asunut tämmöisessä kehitysmaassa tai melkein kehitysmaassa aikaisemmin, että täällä ihmiset ei ole silleen niin kuin vapaita lähtemään täältä. Että Filippiinien valtio voi estää heitä esimerkiksi lähtemästä tuolla lentokentältä maailmalle millä tahansa verukkeella oikeastaan. Ja yleensä se koskee näitä nuoria naisia, että heitä kontrolloidaan kaikista eniten. He lähtevät vaikka Manilasta Bangkokiin, niin siellä katellaan tosi tarkkaan liput ja laput ja kysellään, että kauan oot siellä ja niin edespäin, vaikka se asia tietenkään valtiolle kuuluu millään tavalla, jos henkilö rahoittaa oman matkansa ja passi on voimassa ja kaikki näin edespäin. Mutta näin, he voivat vaan estää. Ja ei siis tiedä, onko se laillista estää Filippiinien toimesta, Filippiinon matkustaminen, jos siinä ei ole mitään rikostuomia tai tämmöistä. Tai näin ne tekevät käytännössä. Ja no esimerkki myös, siis tietenkin näitä nuoria filppareita, niin ihmiskaupan uhreiksi joutuu monesti, että ne joutuu näihin, niille luvataan niin työtä jossakin ulkomailta ja sitten kun ne saapuvat sinne, niin sitten se on oikeasti tämmöistä orjatyötä. Ja passi otetaan pois ja pakotetaan tekemään jotain skämmejä tai tämmöistä, niin vaikka puhelin soittoja ja yrittää niin kiristää rahaa. Tai mitä mä itse voin tämän yhden skämmin, että WhatsAppissa tuli viestiä, että hei, sijoita 50 pesoa, niin saat 200 pesoa jotain tämmöistä. Semmoinen peliä piti pelata, että YouTubessa piti katsoa videoita, ottaa screenshotti siitä ja aina lähettää niille. Laittaa sulle 50 pesoa tilille, niin kuin pankkitilille. Ja sitten mä sain niiltä kuin 500 pesoa. Kun mä tiesin, että se on skämmi ihan alusta alkaen, niin mä sain sen siitä se 500 pesoa. Mutta sitten ne sanoi, että joo, voit sijoittaa tähän ja sijoita tonni, niin saat 2,5 tonnia tunnin sisään. Sitten mä en semmoiseen lähde, niin sitten ne blokkas. Joo, ihan hyvä tämä virkistävä täällä kummuudessa.
vaan sokeria ja rommia. Merimiesten juoma. Mutta niin ymmärrän filppareiden valtion huoleen, että niiden maine on kuitenkin vaakalaudalla, kun täältä lähtee niin paljon naisia niin epäilyttäviä hommia ulkomaille. Mutta suurin osa lähtee ihan oikeisiin töihin. Niin silloin kun me lähdettiin Aisan kanssa Suomessa käymään tuossa monta vuotta sitten, niin siellä kuulustelu lentokentällä tuolla Sebussa, että ne kyseli ja kyseli kaikkia ja piti mennä niin siihen tiskin viereen semmoiseen erilaisen kuulustelukoppiin ja mä olin siinä takana niin silleen tukena ja tämmöistä, että se on hyvä olla se mies siinä mukana tai se kumppani, että vastailee kysymyksiä, jos ei sitten puoliso muista ja tälle, että sponsori on mukana ja niin edespäin. Jos ei filpparilla ole omaa rahaa, niin tarpeeksi mennä pitkälle ulkomaan matkalle. Mutta enpä tiedä muuta maassa, missä on tämmöinen kuulustelukopi kansainvälisellä lentokentillä. On varmaan niitäkin. Mutta semmoinen erikoinen paikallinen kuriositeetti nämä kuulustelut, että jos vaikka teillä on tyttökaveri täältä netistä, ja että olet tavannut ikinä Filippiineillä ja sitten ostat hänen lentolipuja ja tulee Suomeen, niin siinä on hyvin suuri todennäköisyys, että hän ei pääse lähtemään. Että jos et voi todistaa lentokentällä näitä omaa kuvia, että me ollaan oikeasti yhdessä, me ollaan vietetty aikaa yhdessä. Näin se menee. Että jos täältä on tyttökaveri tai vaimo tai tyttökaveri ensin, niin pitää tavata hänet kuitenkin täällä paikan päällä. Todistella sitten, että oikeasti yhdessä, eikä meillä ihmiskauppaa kyseessä. Joo. Ja vielä tämmöinen lisäaihe tuo edellisen video, missä mä puhun näistä Kiina-hommista tuolla Länsi-Filippiinien merellä, niin nyt se pari päivä sitten oli kaikista vakavin välikohtaus tähän mennessä, että en tiedä mistä siellä alkoi, veneet kohtaavat ja sitten kiinalaiset hyppii tuonne filppari rajavartioston veneeseen ja siinä on miekkoja mukana ja matsetteja ja puukkoja. Ja filppareilla ei mitään aseita. Ja kiinalaiset hakkas filippiiniä puukoilla ja miekoilla. Ihan pelkurimaista käytöstä. Ja sitten yksi filippiiniläinen rajavartija niin menetti peukalossa sinne. Että ne puolustautuivat käsiin miekkoja vastaan. Eli tämä on rajun yhteenotto nyt mitä on ollut. Ja itseään mitään eskalaatiota odotettavissa varmaankaan, että täällä vähän pyydelty anteeksi puolia toisi. Tietenkin Kiina kieltää kaiken. Ja vaan kieltää, että ei ole mitään tapahtunut. Just joo. Mutta onpahan täällä tänäkin vuonna karkotettu satoja kiinalaisia tältä Filippiineiltä, että millä perusteella se, että ne on laittomasti töissä, teet työlupaa, ja sitten on pokoon, niin sä Filippiino Offshore Gaming Operationissa töissä. Tai sitten jossakin ravintolassa on ilman papereita. En tiedä. Mutta tämmöistä hommaa täällä. Ja sitten loppukevennyksi olen valmistunut tämmöiseen filippiiniläisen vitsin teille, joka on tunnettu vitsi. Mutta se menee näin ja tämä sijoittuu Manilaan, kerrostaloon, eli tämä on takalogiksi. Tämä kerron se suomeksi kuitenkin suurimmalta osin. Eli manilaisessa kerrostalossa on äijä odottamassa hissiä yläkerroksessa. Ja hissin ovet avautuvat. Ja sitten tämä äijä kysyy hississä sisältä olevilta, että ba-ba-ba-ba. Ja sitten hissi sieltä kuulta ba-ba-ba. Joten äijä astuu sisään hissiin ja hissi lähtee alas ja kaikki hyvin. Niin tämä keskustelu tarkoittaa, että onko menossa alas? Joo, alas menossa. Että tällä kertaa ja kiitos katselemista ja hyvää juhannusta kaikille. Moro!